worth the detour. Oh yeah, it's salty licorice, right. Oh, this is how it happens. First it's like that, then starts growing. Eipä mulla elämässä ole hirveän hyvä tuuri ollut. Ollut kyllä, paitsi ennen kuin sinut tapasin. Ja mä toivoisin, että se onni voisi jatkua vielä pitkän aikaa. Anna Fredrika Nygård. Tuletko vaimokseni? Will do gifta dig med mig? Ja. No niin. Vasen käsi. Sehän sopii jotenkin. Kyllä. Yes! Yes! Ha! Ei maksanut edes paljon. Tuu tänne, saatana mulkku. Nyt vittu, saat kyytiä. Vittu. Asento! Anna marssi käskyn, moottorimarssi käskyn. Pop! Suori tämän moottorimarssi. Matkalla katunumero 94-88 vuorille 3,2 kilometriä suorittamaan tehtävän ajoneuvon välissä etäisyydet. Anna palaa, väipelisipi kuuluu täällä. Marssinopeus 30 kilometriä tunnissa. Ottakaa ajoneuvo. Marssitauko huoltoasemalla 50 metrin päässä. Yeah, do you want to try? We want to try? Se antaa ehkä sillä. It's not. It's not so sweet. Yeah, really good. Yeah, it's in Finland we like this. Many people like, but nobody else likes this because it's disgusting. Yeah. Have you tried it? Yeah, it's salty licorice. Fuck off. Ei tässä voi nukkua tämmössä äänessä. Onks tää... Eiks tästä kaikki sähköt? Mä en tiedä. Ai! No! Lähittekö tää? Ei helvetti.